No niin, päivälogi 13. Anselmi tässä. On saapuneet Laukaaseen vihdoin viimein. Sitten katsotaan, että kumpaa purkkaa tässä jauhaisimme. Sitten kun lähdemme kävelemään, olemme nätisti. Näin kuulemme. Eikä yhtään kenenkään. No niin. Katsokaa askeleita kun saavun tänne. Tämä on dokumentoitu fakta. Tässä sitä todellakin ollaan. Turhan aggressiivista menoa. Tässä on hyvä käytöä, mutta muistakaa aina. Rauhallisuus ennen kaikkea. Rauhallisuus ennen. Mutta mitään. Tai muuta ei saa mitään. No niin. Mulkunnäköistä jätkää. Onneksi tunnetaan. Niin. Joo. Niin tosiaan asiaan ei aina kuulu se, vaan tämä. Tässä näin. Tuo niin. Sitten no. Sitten kassalle. Seuraava vaihe on kaikkein haastavin monella, mutta minä kerron teille, että se on aivan tavanomainen. Katsokaa. Niin kuin hän. Yritän piilottaa kameran, ettei se näkisi minua. Joo, oota mä soitan sitä kohta. Vaihdetaan. Tässä on wifi tässä. Joo. No. Noniin, kiitos. Kiitos moi. No niin, tällä tavalla. Astumme näin kaupasta ulos ja saimme mitä halusimme. Lähdemme vittuun täältä nopeasti. Tässä se on. Tarinan opetus on älä missään nimessä varasta. Niin.